Itse asiassa luottamusmieheltä tänä päivänä odotetaan aika paljon. Työelämä on muuttunut aika hektiseksi ja sitten kun eletään tämmöisessä kvartaalitaloudessa, niin luottamusmiehen pitää aika nopealla aikataululla pystyä kanssa ottaa asioista selvää. Ja ilmastonmuutos tulee vaikuttamaan varsinkin öljyjalostukseen varmasti lähitulevaisuudessa merkittävästi, mutta samaan aikaan mä uskon, että se tulee myös avaamaan uusia mahdollisuuksia uudenlaisille raaka-aineille, syöttöaineille. Mä uskon, että ammattiliitot pystyy auttamaan ja nimenomaan pitääkin nyt vaikuttaa tämmöisessä yhteiskunnallisessa keskustelussa, jotta päättäjät ymmärtää riittävän hyvin. Mulle työehtosopimus tarkoittaa ehkä työelämässä, se luo sellaisen tietynlaisen niin kuin pohjan tasavertaiselle, yhdenvertaiselle kohtelulle. Työelämän pelisäännöt tulee sitä kautta. Ja ehkä sen takia meidän suomalainen työelämä tietyllä tavalla voi hyvin, että meillä on näin vahvat työehtosopimukset.